Aha, terve vaan tiistakki aamupäivä. Ei kun tuo keskiviikko takki on, niinpä onkin. Eilen oli tiistakki, nyt on keskiviikko takki. Joo, leijona 1984 kävi eilen. Kävi tuota, joo niin olikin, joo kyllä. Kyllä se näin on, näinhän se pitää. Näinhän se on. Näinhän se pitää. Vettä sattaa, men sitten olisi vähän ajellut noita nurmia. Heiniä niitelle, mutta ette oikein. Yöllä jo tuntui alattu satamaan. Eilisen iltana tulin töistä. Silloin varttia vielä 11, niin ei silloin ei vielä satanut. Sitten yöllä kuperrätinä kuuluu. Eipä ajella nyt sitten heiniä, ei. Meinasin tuossa, että minä tuon leikkurin terät teroittasin. Ja tuota, sitten tuosta, niin no pari minun on ihan sama, mistä minä ajan. Kävis tuolta mäeltä tien varresta, niin kävi sen tuon kuorman. Siitä noita energiapuita. Niinpä on. Ihan sama, mistä kaikki ajettava. Ja en tuohon nyt lähde, tuossa on se. Siellä on niin mutkainen se ajoura, sinne menee aikoja tupakkia, kun lähtee siihen ajaan. Tästä tuosta leikkurista nuo terät ottoi ja vähän kurrauttaa niitä. Ja sitten tuota. Joo, nyt on viitin ajan siitä, Fiat Agrin ajan siitä pois. Fiat Agri. Tuo on ottavana tuo jäteylypönttö. Pitäisi kuvata tuo jäteylytynnyri. Kamera tipahtaa, niin voitellu. Laadukasta voitellua kautta linjan. Joo, pitää ottaa tuosta leikkurista nuo terät ja vähän kurrauttaa niitä. Ohoi. Ihmettä maa. Uuden toista muistaakseni. Mikähän näistä on? No en lähde minäkään kyllä pörkele. Vai mikäs? Elä nyt mene sinne. Ei oo mitään hätteitä. Lähelleni näin mä seiväskangin kaarta, vaan tiesin, että kohta seiväskangilla. Ei tuo tuukka, niin ihan nyt on perkein. Vielä yksi iso. Tuukka. That's the way. I like it. Tuu vierinpäin on nyt. No. Auki. Auki se. Lähelleni näin mä seiväs kangin kaarta vaan. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitää. Ja sinun sielusi on ehkin voimapatteessa mukaan ties. Kapaa kassa istuin, perhe reikää tuijotin. Sielu on sen miehen, jolla on rautakanki. Seiväskanki. Vain rajaa olevan. Seiväskanki, joka lepäämättä liitää.
Mutta sinun sielusi on juuri kaatiet pörkäinen. Seiväs kangilla saat seiväs kankia. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sinun sielusi on juuri kuka ties. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sinun sielusi on juuri kuka ties. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sielusi on juuri kuka ties. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Aha. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sielusi on juuri. Oiva pattessa se on. Tuohon. Kiinni tuu vois ottaa. Mihinköhän minä tuosta otin nipaa? Otin nipaa neuvon nikotin. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitti. Sielusi on juuri kukaan aivapattelissa. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sielusi on juuri. Mä helvettiin mutta toisen terään. Laitoin tänne laito. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitti. Sielusi on helvetti persereijässä. Vähän saa pyyhkästä. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Kun löytäisin. Hetkinen. Perkele. Tämä ei ole se. Missä se on se toinen? Liällähän se on. Tänne jo pilikalla laitettu. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitää. Vahan teräs perkele. Ei kuule aika itku. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitti. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Kapaa kassa istuu persen reikää tuijotin. Minä sielu on sen miehen, jonka on kankoon. Seiväs kanki työntää persen reikää. Persen reikä, joka lepäämättä liittää. Tämä nyt kyllä kai sinä on vesittautus. Elektrisiitiä. Vähän kestänyt. Teriä. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Sielusi on juuri kuka tii. Kapaa kassa istuin. Persen reikää tuijotin. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Sielusi on juuri kuu. Seiväs kanki, joka lepäämättä liittää. Sielusi on juuri koko tie. Seiväs kanki, joka lepäämättä.
mättä niitä. Sielusi on juuri. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Seiväs kanki, elämäne eläketo elää. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Lähän sinä sit määneet. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Se on aika hyvin tasapainossa. Olen minä tasapainottanut nämä. No, siinä on toinen potilas vielä. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Tuota vähän noin. Vähän kynsille. Elää nyt. Kyllä. Seiväs kanki, joka lepää. Kanki, joka lepäämättä liitä. Tuo on vähän vientynä tuo. Pikkusen ehkä vientynä. Kivet kopsaa. Ja miten välttäis niin silti näin kopsaa. Eipä siinä kyllä on minnekäpä. Se on kanki, joka lepäämättä liitä. Sielusi on juuri kuka ties. Kuka ties. Kumpasi on pamppaa. Seivas kanki, joka on lepäämättä liitä. Seivas kanki, joka on lepäämättä liitä. Sielusi on juuri kukati tiili. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Seiväs kanki, joka lepäämättä liitä. Mäpä nyt noin paikoille ja lähtee sitten. Puun aion lähettää. Aion puita aiheita.
puita tekee, puituja tekee. Tuollakin muutama koivu on kumota, tuota pinossa pitää tuon polttopuuksen välillä. Tästä tuhansia. Paljonko niitä koulupäiviä tullut? 9 vuotta. Niin kyllä sitä jonkun kerran kerkes tästä käveen. Ei vaan arvon, että on... Arvon, että 5 akrilla ajetta. Olisi sitä varmasti tullut hulluksi, jos olisi arvon, että ajetaan 5 akrilla vielä jonnan päälle. Lapsien on päästänsä sekaisin. Tässä on pitää näitä isompia kasoja vähän nostella kyviin. Tässä nyt paljon on. Ei kerki ennen kohta 10 kellon. Vähän aikoo mä tuossa Terrin teroituksessa. No, tuli siihen vähäsen. Tulihan siihen kuorma. Yllättävän paljon tuli tästä. Vielä jäi vähän tähän, kun etin tuohon, pitääkö vielä tuota sahan kanssa muutamaa katkaisemassa tuota. Nyt en kerki ennen. Käyvä tuo purko ja... Tästäkin vaikka meidän kaava ollut niin jonnin verran. Katsotaan nyt, toivottavasti pääsi jo savottaan sitten. Joo, mutta pitääköhän tämä nyt päivä nyt ensin.